Mä haluan kertoa ennen muuta sellaisesta teemasta, joka on yksinkertaisesti myönteisty ja menesty. Se kertoo siitä, että miten sekä yksittäisille ihmisille että yrityksille niin asennemuutos voi olla ihan täysin ratkaiseva. Se on ollut mulle itselleni. Mä olin vielä jokunen vuosi sitten niin ihan niin kuin yksinkertaisesti aikamoisen niin kuin moninkertaisen kriisin kourissa. Ja meni hetki aikaa tosi huonosti. Mä pääsin siitä yli ihan yksinkertaisesti niin päin, että kun mä olin aiemmin miettinyt, että miksei tavallaan, niin kuin, miksei kukaan tuu jelppimään tai miksei kukaan ymmärrä, kaikki on vähän niin kuin muiden syytä ja ei toikaan varmaan onnistu. Ja mä hirmu hienosti niin kuin rationalisoin kaikkea mahdollista ja se on muuten pelottavaa, miten monet yrityksetkin esimerkiksi tekee niin. Ja et, ei me varmaan voida tehdä tätä näin, kun ei meillä ole siihen oikein resursseja, eikä meillä ole osaamista ja niin edelleen. Mutta mä väitän, että jos toimii niin kuin mä toimin, että mä ihan yksinkertaisesti päätin vaihtaa näkökulmaa. Siinä, missä mä olin ennen nähnyt ongelmia, mä aloin nähdä mahdollisuuksia. Ja se yhtäkkiä käänsi niin kuin perspektiiviä niin kuin täysin ympäri. Ja se on toiminut mulle ja se on toiminut meidän asiakkaille. Mä teen jatkuvasti töitä yritysten kanssa ja muidenkin organisaatioiden kanssa, jotka saattaa olla vähän jumissa tai saattaa menestyä oikein hyvin, mutta kuitenkin etsii uusia polkuja, uutta käännettä kohti niin kuin jotakin parempaa. Ja siinä me onnistutaan todella hyvin juuri tämän ikään kuin positiivisen näkökulman kautta. Meidän firman slogan, joka on niin kuin täyttä totta, se on relevanssia positiivisesti. Me pyritään luomaan niin kuin merkityksellisyyttä, niin kuin myönteisiä merkityksiä ja nimenomaan niitä myönteisiä merkityksiä. Sitä, että hankala tilanne voi itse asiassa olla todella hyvä tilanne, koska sieltä usein huonossa tilanteessa löytyy niin paljonkin parannettavaa. Tämä on semmoinen yksinkertaisesti ymmärrettävä myönteisty ja menesty konsepti, joka on toiminut meille itselle ja nyt me tarjotaan sitä kaikille muille.